Niin se taitavasti tuloksia näkyy meillä siinä, että kun me ollaan kasvava yritys, niin me tarvitaan tänne koko ajan uudenlaisia rakenteita ja prosesseja ja tapoja toimia. Niin siinä on hirveän paljon omaksuttavaa ihmisillä, että miten meillä asiat toimii, minkälainen on se EFIMAn tapa tehdä työt. Niin taitavasti tuloksiin niin se lähtee semmoista sitoutumisesta siihen, että on kiinnostunut siitä, että millä tavalla asiat on suunniteltu, että ne toimii. Ja ne noudattaa niitä toimintatapoja, on valmis kehittämään niitä ja myös haastamaan niitä. Tehdään asioita, mitkä on niin kuin järkeviä ja tavallaan se, että mietitään, että se on myös niin kuin kannattavaa se meidän toiminta. Ja tänä päivänä yritetään paljon harmonisoida ja tavallaan niin kuin yhdenmukaistaa toimintaa ja tavallaan tulla taiturimaisemmaksi kaikessa meidän tekemisessä. Taitavasti tuloksiin merkitsee mun mielestä semmoisia, että ei tarvitsisi tehdä mitään taikuritemppuja, mistä on ollut paljon puhetta aikaisemmin, vaan varmasti sillain hallitusti päästäisiin toivottuihin tuloksiin, jos sitten kaikki vaan toimii vähän semmoisella niin kuin samalla systemaattisella tavalla ja yritettäisiin kaikki sitten noudattaa semmoisia prosesseja, mitä meillä on tosi hyvin jo kuvattu ja olemassa. Mulle se merkitsee sitä, että asioita pyritään aina tekemään niin kuin laadulla ja ammattitaidolla, mutta sitten myös uskalletaan kokeilla asioita vähän rohkeammin. Me on päästy tuossa taitavasti tuloksiin niin eteenpäin siinä, että on tullut monistettavia asioita. Meillä on tuotteistettu asioita ja on tullut semmoista pohjaa, jota voidaan toistaa uudestaan ja uudestaan, mikä tiedetään, että toimii tosi hyvin. Taitavasti tuloksiin, niin siinä on niinku se sisältää mulle semmoisen tosi tärkeän ajatuksen siitä, että meillä on EFIMAssa rohkeus onnistua. Mulla on semmoinen olo, että mun kollegat ja tiimikaverit ja kaikki niin tosi paljon antaa mulle luottoa. Ehkä niinku enemmän kuin mitä mä olisin itse antanut itseäni luottoa niinku mun näkökulmasta, että jos on ollut vaikka vähän epäitsevarma jossain asioissa tai jotain. Mutta niin kuin ymmärtänyt sen, että herra jästäs, täällä on niin paljon luottoa kaikkea tekemiseen, että kai mun kannattaa luottaa itse itseänikin. Ja yleensä ne asiat menee sitten ihan hyvin. No onnistumisen tunne on tosi tärkeä. Niin sitten kun tekee laadukasta ja hyvää työtä, niin silloin yleensä saa niitä onnistumisen tunteita. Niin se on tosi hyvä, että on niitä siinä työpäivän lomassa. Taitavasti tuloksia näkyy asiakaspuolella siinä, että tunnistetaan ne tärkeimmät asiat, mitä asiakas meiltä odottaa. Tietotyössä tulokset harvoin on hyvin konkreettisia, että ei voi mennä näyttämään, että hei, minä rakensin tämän talon, että tässä se on. Niin se, että tulokset kuitenkin on sellaisia, että ne on arvioitavissa, mitattavissa ja että asiakkaan kanssa on koko ajan oltu kartalla siitä, että mitä ne tulokset on, mitä odotetaan. Siihen arvoon kuuluu se, että me halutaan haastaa asiakkaita, me halutaan haastaa omaa toimintaa, me halutaan uudistaa omaa toimintaa. Eli rohkeasti vaan sitten ideoimaan ja haastamaan myöskin niitä asiakkaita ja sanomaan sitten, jos vaikka asiakkaallakin on joku idea, mikä ei meidän mielestä ole sitten välttämättä niin järkevää toteuttaa, niin asiakkaat arvostaa kyllä, jos sitten ihan ääneen sanotaan, että mietitään tätä nyt vaikka uudelleen.